Voit sanoa, että sä selität sen, mikä se niin kuin on, ja sit sä kerrot, että kysyt meiltä, miksi te sanotte tämän niin kuin... Se on tuolla maalla, ja sillä mennään siellä niinku pelloilla. Puimuri. Ei. Traktori. Joo. Mut mä sanoin sitä peltomoottoriautoksi. Peltomoottoriauto. Niin. Perus. No, miksi te sanoitte niin kuin vanhemmilta saatuu rahaa lapsena? Wow. Raha! No, eli viikkoraha. Meilläkin oli viikkoraha. Oliko teillä viikkoraha? Siis oli mulla viikkoraha, mutta niinku... Raha! Ei mut silleen, että jos mä saan äitiltä jonkun rahan, en mä oo silleen viikkoraha! Sitä, missä on satula ja polkimet ja menee eteenpäin 2 pyörää. Moottoripyörä. Pyörä. Tarkoitin, tai niinku konkeli. Mikä? Konkeli. Pyörä. Siis polkupyörä. Polkupyörä. Konkeli. Konkeli. Joo, mä oon kuullut. Konkeli. Konkeli, joo. Sanoitko että mä lähden nyt konkelilla painaa? Aika usein. Okei. That's weird. Konkeli. Ei tullut mitään mieleen, naurattivaa. Naurattiin sille Triilla. Mulla tuli se, että se on tullut tulevaisuudesta. Hän häpeää. Eikö joo, mulla on yksi ihan kamala sana. No? Siis siis tää tarkoittaa silloin, kun ihminen on niinku ihan loppu, niin se on niinku tänä. Niinku se sana niinku. Tänä. On niinku sellainen, ja silloin kun se ihminen on ihan loppu, semmonen ihan niinku... Ai lahna. Vähän niinku joo, mut se ei ole se sana. Se alkaa R:llä. Rätti. Ei, mut se alkaa R:llä. Rasana. Ei. No. Reporanka. Mä oon joskus ehkä Joo, kuullut mäkin. Silleen mä oon ihan reporankana. Silleen minä tankona. Se kuulostaa jotenkin tosi oudolta. Se voi olla ihan Kun sillä mitään. että jos te puhutte jostain tyypistä, Niin. joku tulee jonnekin paikkaan, niin te kysytte, että niinku, et... No mä sanoin sen sillä että ketä toi on. Ketä toi jo? Niin. Niin, mä oon se, että kuka sä oot. Tai kuka sä luulet olevasi. Kuulostaa myös semmoiselta niinku slang, semmoiselta räppärisanastolta. Mitä nyt? Siis... Miksi te sanotte sellaista henkilöä, joka auttaa teidän liiketoimintaa hirveästi? Tori. Virtuaaliassari. Kyllä! Virtuaaliassari. Totta kai. Sano vaan. Ei. Oikeesti. Ei. Mä pistin, kun menin ajattelemaan, että sulla on semmonen... microphone. Okei, mä tiedän, mutta tää on mun oma keksimä sana. No, sehän on helppo veikata sitten. Ei, Se on bonussana. Okei, bonussana. Tin. Siis kun kesäsinä myydään niitä toisia kurkkuja kaupassa. Satomaan kurkkuja. Ei. Mitä toisia kurkkuja? Se alkaa aalla. Avomaan kurkkuja. Joo, niin mä aina pienenä sanoin sitä toisella nimellä. Arvatkaa mikä se on, no ei, mutta siis se on myös niinku vihannes, miksi mä sanoin sitä. Mä sanoin joku kurkku. Mikä on vähän niinku sen avomaan niinku silleen sama. Mä sanoin joku kurkku. Vaikka appelsiinikurkku, niinku siis tälleen. Suolakurkku. Ei. Peruna.